Juman satsuu, juman statsuu tämä, tervoa. Tuolla on semmoisia, jotka tekee tuota katutaidetta, semmoisia on tuota juman satsuu. Ihmispatsas on semmoisia, ovat jähmettyvät johonkin tietty asento, maalovat itsensä tuota väreillä ja tuota. Aika jänniä on tuolla mitä kahtona videoita, niin tuota, ne on kunhan kuin patsasta tatsuita ovat. Tatsuu homma, tatsonapaikka, mikä helvetin tatsonapaikka tämä on. Mikä tuluppakuskin minä olen. Huomainen on liina. Muki ja kirja on kiki ja murja. Hävinnä on tuo leikkurin tuonne ammaa jonnekin tuonne. Työnnetty olokonpa, että missä on. Joo, eilen tuli päkiitsi. No pikaisesti. Pikaisin silmäys. Tämmönen on. Stuntmannilta on tilattu. Postimyyntiosakeyhtiö Stuntman. Imatankatuu Mikkeli. Mä ei oo minun tilaamaan. Mä jossa... Tota varoitti yksi katsoja, jotta oli tilannut tuommoisesta. Tuntumaan. Katsotaanpas mitä tässä on. Tää, what is inside here? Kuitti on siinä. Hommoja. Hankkia logo. Vähän pitää laittaa töihin pian. Hankkijan tota paita. Hommoja. Mikäs tämä on sitten? Mikäs tämä on? What it's this? Nyt on asiallinen kylä. Asiallinen tuota paita nimittäin. Perkele. Nyt on asiallinen paita. Nyt on asiallinen paita. Tälle pitää, mä oon 5 kautta 5, vaan 245 miljardia kautta 5. Tämä on nyt asiallinen. Nyt on asia. Puhasta asiaa. Viesti alkaa mennä perille, saatana. Hullun naurua. Aika loistava. Tämä oli päivän pelastus. On nyt passoa lähteä töihin ajelemaan. Nähtymään toinen on. Oho. Meillä on kolmas paita. Mersu, kun ruosten meidät erottaa. Hyvä on tämäkin. Tuo oli kyllä paras, on tuo paita kyllä. Kiitoksia, minä tämä hetkinen Juipelohan se oli tämä muistaakseni. Tästä kahto ihan kukaan ei lähetty. Hetkinen. Niin, Juipelo 77 laittana tämä. Terveisiä vaan tämä Maukua Finland. Niin terveisiä, kiitoksia vain Juipelolle. Erittäin osuvia paitoja on.
Kiitämme kovasti. Oma valintainen tekstiä. Näihin tunnelmiin. Nyt en jaksa sanoa mitään muuta. Kiitoksia ja näihin tunnelmiin.